aivan mahtavaa päivää kaikille. Sofin Arskats täällä ja nyt meikällä on taas faniposti unboxausta. Ja nyt on tullut tämmönen paketti taas tuolta meikälle. Ja tän lähetti siis semmonen kuin X-Legits Pleikka nimellä. Niin se tulee taas tuonne, sen kanava tulee tuonne deskriptioniin ja sen tuo PSN-tunnus. Jos ette sano tuosta miten me sanoin tuon, jos ette sano selvää, niin se löytyy vielä deskriptionista. Käykää ihmeessä lähettämässä sille kaveripyyntöä ja tilaamassa sen kanavan. Minä on varmaan tekeekö se YouTube-videota tai tämmöstä. Mutta käykää kattoon, että sen kanava tekeekö se. Mutta nyt voitais lähteä availemaan tätä. Ja tässä on aika paljon tätä kuplamuovia. Täällä on ihan perkeleesti hyttysiä, joka on perkeleen paikassa. Ja täällä on tämmönen pieni pussi. Noin. Ja tämmönen tästä. Ja no niin, nyt on tulle niin raikasta, että ei saatana. Tässä on jotakin XS Power Drink Electric Lemon Blast. Elikkä tässä on 0% tuota sokeria. Elikkä tätä meikä tulee testaamaan ihmeessä. Sitten täällä on paprika. Tää paprika Pringlesi. Elikkä nää on meikän parhaimpia. Meikän lemppari paprika Pringlesi purkki. Elikkä tämmönen tuli. Ja sitten tuota XS tää Power Drink Tropical Blast. Tää voi ihan mielenkiintoinen olla maistaa tämmönen. Tää on joku trooppinen paska. Murha ainakin näyttää menevän. Vittu kun täällä on näitä ötököitä joka paikassa. Ja sitten viimeinen energiajuoma. XS Power Drink Wild Berry Blast. Eli joku tuota, joku marja juttu. Tämmönen näin. Kaikissa näissä on tosiaan 0% sokeria. Että saa nyt nähdä miltä maistuu. Ja sitten tässä on vielä kirje. Elikkä tämmönen näin. Ja nyt meikä lukee tän. Hello Arska, tässä on tää faniposti, mistä puhuin. Sisällä on 3 tölkkiä ja mahtavaa yllätys. Toivottavasti pidät sisällöstä TX Legits. Tietenkin tosi paljon kiitoksia näistä energiajuomista. Elikkä nääkin me tuun kaikki testaamaan. Elikkä varmaan ensimmäiseksi tän, mikä tää oli, tää Electric Lemon Blastin. Sen jälkeen tuota tän Tropical Blastin. Ja sitten tää Wild Berry Blast. Elikkä kaikki nää tulen testaamaan niinku Hoopsmobinkin nuo energiajuomat. Ja sitten tietenkin kiitos tästä paprikasta. Mulla on itellä paprika Pringles purkki just sitä tänään ostettu. Mutta kyllä toinenkin kelpaa mieli hyvin. Ja tuota, mulla on varmaan tässä kertaa enempää, että käykää tilaamassa X-Legitsin kanava, jos se tekee YouTube-videota tai jotakin, niin käykää katsoa sen kanava, se löytyy deskriptionista. Ja sitten käykää addaile X-Legitsi, se on tosi hyvä pellaan, se on nyt tosi monta kertaa ollut meikän partissa. Ja se sitten päätti, että se lähetään meikälle näitä energiajuomia fanipostissa. Niin käykää ihmeessä pelaa tuota addatkaa sen ja pelatkaa sen kanssa, niin se on tosi kova äijä. Ja meikä varmaan lopettelee tähän, että meikä pääsee näistä itikosta eroon. Ja lähden sisälle uppimaan tätä videota, että mulla ei tällä kertaa enempää. Finarskat skittejä kuittaa, se on moro!